Hello! Hello! Meillä oli semmonen... Kyllä sä nyt tiedät meidät. Meillä oli järkevä... Oi. Ei oo enää. Se muut järjettömän hyväksi. No kuitenkin ajatus Niin. slap. Semmonen, että sinne pitäisi... Tässä on ollut vähän pyörimässä kaikkia näitä somejuttuja, mutta että ehdottomasti varttiin pitäisi saada paukku. Semmonen, missä on pikkusen jotain niin kuin anisliköörin, voisiko se olla uusua tai voisiko se olla jotain muuta. Jotain tekilaa, ei kun tekilaa, mitä tää on? Absin, ihan sama asia. Niin kuitenkin semmonen anis-tyyppinen semmonen, ja sitten, sitten semmonen valotaulu siihen baaritiskin päätyyn, semmonen mainostaulu, että, no en mä tiedä, onko 3,5 euroa liikaa? 3 euroa. Riippuu viinasta. Niin, riippuu viinasta, mutta semmonen niinku... Anttilan tavaratalo on fontilla. Niin, nimenomaan Anttilan just semmonen vanha Anttilan semmonen fontti, ja siinä lukisi aivan kauniisti isolla, että Penttilän anis. Kuinka monta tuntia teillä meni tämän loistavan idean kehittämiseen?